Heti alkuun nöyrimmät pahoitteluni. Huolestunut kansalainen otti yhteyttä ja osasi kertoa, että pizzarobotti Fissa Rakunanmäellä ei suinkaan ole pakastepizzaa, vaan kyseisen tonnikalapurkin pizzat valmistetaan naapurissa olevan hotellin keittiössä. Joten arvostelu meni pieleen. Menin hölmönä vertaamaan näitä pizzoja pakastepizzoihin, joita ne eivät missään nimessä ole. Oikea kategoria olisi tässä tapauksessa ollut tuore pizza. Eli esimerkiksi vertailukohtana maun vuoksi Saarioisten roiskeläppä, mallia kinkku. Hinta Lidlissä alle euron. Elikkäs muunneltu arvostelu, pizza arvostelu pitää antaa uusiksi. Jos tuore pizza häviää pakastepizzalle 100 ja turpaan tulee myös euron maksavalta Saarioisten roiskeläpältä, aika helvetin huonoltahan se näyttää. Peltipurkkipizzan hinta, oliko 13 €, samaan hintaan Lidlistä 13 roiskeläppää. Roiskeläppä maistuu paremmalta, siitä jokainen voi tehdä omat päätelmänsä ja laskelmansa. Pizzoja voi tehdä monella tapaa. Olen todella pahoillani, että menin vertaamaan Fitsan pizzoja pakastepizzoiksi. Jos noin epäonnistunut tekele voi olla tuore pizza, niin hattu pois päästä ja jatketaan elämään. Anteeksi, anteeksi, anteeksi. Mutta jatketaan asian parissa. Elikkäs. S-ryhmänkin piti lähteä tuore pizza gameen, kun K-kauppoihin tuli ne, mikäs helvet sen nimi nyt on, Classic Pizzan pizza. Broileri, mozzarella juusto, sinihome juusto, barbecue kastike. No mikäs helvetti tuo tuolla on? Aivan saatanasti ananaksia. Mikä noista tarkoittaa ananas? Mikä? Ei mikään. Ulkonäköä luonnehtisin pyöreäksi. Taikinatuoksu. Täällä on pizzaa. Tekstissä lukee, että ananasta. Pizzaa täynnä ananasta. Hinta taisi olla 5 €. Ei tää nyt ihan hirveeltä näytä. Ei tää nyt mitenkään hirveen hyvältäkään näytä. Laitetaan uuni. Mitäs täällä sanotaan? Kuumenna uuni, paista pizza muovikääreessä. Ei ku 6-9 minuuttia. Okei. Ensi vaikutelma ihan ok. Käytin pizzakin vielä minuutin pohjaan, ihan fine. Ensimmäinen positiivinen asia on se, että tässä on täytteitä enemmän kuin Rosson normipizzassa. Aivan heittämällä. Katsotaas miltä maistuu. Tarpeeksi kun kääntää, niin menee sukulatestistä läpi. Pohja vaikuttaisi olevan aika pullaa. Pohja on aikamoista pullaa, joo. Muutenhan tää on just sitä, mitä me ootin. S-ryhmän tärkein sääntö numero 1. Älä mausta. Ruoka ei saa maistua. Ei tää nyt ihan surkeakaan kyllä oo. Jos ei maistu miltään, niin ei ainakaan maistu huonolta. Silmät kiinni, jos söis, niin ei osais kyllä sanoa mitä täytteitä se on. Positiivinen asia. Ananakset ei maistu. Mitä tästä ei voi yksinkertaisesti sanoa mitään. Niin kuin kovin outo. Ei tästä tule niinku Rosson pizzat mieleen millään. Tästä tulee ehkä hitusen mieleen semmonen vanha kunnon metripizza. Samanlainen kumi, pullakumi pohja ja sit tää on vähän tällainen. Mut hinta nyt ei ollut sinällään paha. 4,90 olikohan hirveä määrä epämääräistä tavaraa pizzan päälle. Kyllä tätä syö, jos ei paremmasta tiedä. En voi antaa arvosanaa, tai jätetään arvosana antamatta, koska tämä ei maistu miltään. Miinus siitä, että ei mainittu kansipahvissa, että tämä perkele sisältää ananasta. Erikoinen tuttavuus, todella erikoinen.